Magin maailma, reikäinen universumi. Kukkia ja sidontaa, lupaa kyltti. 2 valkoista ruusua, kiitos, ja sidontaa. Anteeksi, anteeksi. Sidon minut. Sidot tiukkaan pakettiin. Sidot tiukkaan pakettiin. Sidon minut. Sidot tiukkaan. Sido syliin. Sido hetkeen kiinni. Ja heijaa. Sidon minut. Sido hetkeen kiinni. Sido hetkeen kiinni. Ja heijaa. Sido hetkeen kiinni. Sido hetkeen kiinni. Ja heijaa. 10 euroa. Kiitos. Vuosikymmeniä se nakersi reikäistä verkostoa Magin tajuntaan. Reititti väylää eriskummalliseen universumiin, jonka lainalaisuudet loppuun saakka niin vieraina meille kanssakulkijoille säilyivät. Tuon tiettömän tien päästä hänet kerran löysin. Oli hortoileva hahmo hiekkatiellä. No, minne matka, muukalainen? Minun nimeni on Maggie ja minä etsin opettajaa. Oletteko nähneet opettajaa? En taida tuntea. Minun nimeni on... Te olette ystävä. Niin taidan olla. Ystävä. Te olette ystävä. Ystävä kallis. Taistelutoveri saapuu tupatarkastukselle. Taistelutoveri nuuhkaisee Magin jalkaa ja nuolaisee virtsan suolaamaa ihoa. Miau. Tuo hevonen nielaisi minut. Maggie, kissa nuolaisi teitä. Niin nielaisi, oiva poika. Köllötellään heinikossa, taivaskuvista tarinoita etsiskellen. Kuinka korkealle ne jaksavatkaan kiivetä, kyselee Maggie päivä toisensa perään. Taivaaseen asti, tietenkin. Nehän ovat honkia. Taivaaseenko? Taivaaseen.